No niin, Kalle, miltä kansainvälinen vauhti tuntuu näin? Reilua 30-vuotiaana tehnyt debyytin, miltä tuntuu? No onhan tuo vauhikas peli kyllä, että vähän eri tempoja tuo pelissä kyllä kuin liigassa, mitä aikaisemmin ei sitä pelannut. Että on ollut kyllä tosi mahtavaa, että 30-vuotiaana on päässyt tekemään debyytin ja näkyy pelaamaan. Täytyy kysyä oikein, mitä olet tehnyt, onko muuttanut jotain treenauksessa tai muuta, että mies pelaa näin huikeasti tällä hetkellä? Ei mitään isompaa, ehkä vähän lisännyt työmäärää vaan, ei siinä niinku mitään taikatemppuja tehty. Ihan rankaa työtä ja pitkäjänteisesti niin palkitsee. Niin, muutama vuosi sitten, jos olisi sanottu, että pelaat Sami Vatasen kanssa pakkiparina, niin miltä olisi ajatus tuntuu? No, ehkä vähän kaukaiselta ja niin kuin rehellisesti sanottu, veteen kauden aikanakin olisi ehkä vähän utopistiselta tuntunut, mutta nautitaan nyt näistä peleistä niin pitkään kuin pääsee pelaamaan. Kyllä, se on hieno esimerkki monelle, että niin sanottu liigajyrä pääsee vielä tässä vaiheessa näyttää. No mites, miltä tämä uusi areena? Muutaman pelin liigassakin pelasit täällä ja miten nyt maajoukkoja, miltä tuntuu? Onhan täällä ihan mahtavat puitteet. Tullaan tuossa Tapparan puukopissa, niin kyllä siellä on jätkin hyvä tuolla tuossa kauden aikana. Tiet on niinku ihan viimeisen päälle hallin ja ihan mahtava pelata. Ja yleisössäkin tuntuu, että todella kaikki nauttii. Hieno olla täällä. Ja tosiaan ensi viikolla alkaa kisat, niin mitä sulla olisi Leijona faneille sanottavaa? Ei, mutta kun Sanko joukko vaan hallille ja pitämään Mekkalaa, kannustamaan Leijona voittoon.